Viime keväänä Itä-Suomen yliopistoon hyväksyttiin yhteishaussa noin 2300 hakijaa. Heistä noin 70 oli pelkän ammatillisen koulutuksen suorittaneita ja noin 50 kaksoistutkinnon suorittaneita. Mitä tällä perusteella voi päätellä ammatillista oppilaitoksesta valmistuvan mahdollisuuksista jatkaa yliopistossa opintoja? Se, että ne mahdollisuudet on olemassa, että meillä lähes kaikkiin hakukohteisiin on tämmöiset valintakoeväylät, joissa sitten niin kuin hakijat pistetään järjestykseen sen pelkän valintakoetuloksen perusteella. Että ammatillisista tutkinnoista ei niitä lähtöpisteitä saa, mutta se ei todellakaan nosta tietä pystyyn, vaan että mahdollisuudet ovat olemassa. Eli se tarkoittaa kovaa pakertamista ainakin niihin pääsykokeisiin. Kyllä. Onko käytännössä sitten kuitenkin sellaisia aloja, joihin ei oikeasti kannata edes haaveilla ammatillisella tutkinnolla? Minkälaisen väylän neuvoisit vaikkapa lähihoitaja-opiskelijalle, joka haaveilee, että kuitenkin olisi joskus kiva vaikka sinne lääkikseen päästä? Joo, no se vaan tietää kovasti siihen pääsykokeeseen lukemista sitten, että siellä on lääkiksessä esimerkiksi on lukion tietyt oppimäärät niin kuin ennakkomateriaalina, että sen kummoisempaa valintakoekirjallisuutta sinne ei ole, niin ne voi kuka tahansa lukea siitä pohjatutkinnosta riippumatta ja sitten pääsykokeessa osoittaa sen kykeneväisyytensä alalle. Samu Turunen, sinulla on omanlaisensa polku myöskin tänne yliopistoon, eli olet valmistunut aikaisemmin ravintolakokiksi ja käynyt kaksostutkinnon ja tavallaan nähnyt myöskin sen ammatillisen puolen koulutuksen kaiken kaikkiaan. Miten opinnoissa mielestäsi pärjää ammatillista polkua tullut ja minkälaisiin asioihin opinnoissa kannattaa varautua? Hyvin pärjää. Siis totta kai on tosi iso ero siinä, että kun ammattikoulussa meillä oli varsinkin loppuun päin mennessä, niin meillä oli 3, jopa 4 keittiöpäivää viikossa, että me tehtiin vain sitä ruokaa ja 1 teoriapäivä, niin täällä on kaikki päivät teoriapäiviä sinänsä. Et sit tietysti siihen, että jos olet käynyt lukion siellä kaikki kurssit, niin siinä on pieni etumatka esimerkiksi historiassa tai psykologiassa tai vastaavassa, mitä ei välttämättä kaksoistutkinnosta ammiksessa ole, mutta ne saa kaikki kiinni. Paljon kuulee sellaisia tarinoita, että miten paljon pitää yliopiston pääsykokeisiin lukea, että jotkut lukee kuukausitolkulla ihan täysiä päiviä. Minkälaiset ne pääsykokeet sinun mielestäsi oli ja miten niihin varauduit? No joo, tässä on kuullut toki paljon niin kuin eri alojen kavereilta, että mitä on, ja pääsykokeet tietysti vaihtelee hyvin paljon alan mukaan, mutta mun mielestä se oli aika semmoinen, jännitin paljon, mutta se oli aika semmoinen rento, mukava tilanne, että meillä oli sillä, että siinä oli yksi kirja, vaan mikä piti lukea etukäteen, ja sitten kun kokeessa oli aineisto, siinä oli suomen englanninkielinen aineisto, niin oli tunti aikaa vastata ja sen jälkeen sitten 2 tuntia kirjaa koskeviin kysymyksiin. Ei ollut kovinkaan vaikea. Saako yliopisto-opinnoista mielestäsi hyvän pohjan ylipäätään työelämään siirtymiseen ja verkostoitumiseen? Se on kuitenkin se yksi tärkeä asia varmasti siinä työllistymisessä. Mielestäni oikein hyvät, koska se on totta kai, niin kuin sanotkin, tärkeä se verkostoituminen. Et jos on suhteita, niin se työllistyminen on paljon paljon helpompaa, kyllähän sen kaikki ymmärtää. Mutta aika hyvin, siis kun tässä on ne ainejärjestöt, jotka pitää, esimerkiksi meillä teologiassa on ainejärjestö ja hallitus, joka pitää yhteyttä esimerkiksi pappisliittoon. Ja sitä kautta yritetään saada opiskelijoille sitten kesätöitä eri seurakunnista, jolloin tulee niitä suhteita. Niin aika paljon täällä yliopistossa opiskelet itse ja myös niin kuin sitten aina nämä ainejärjestöt ja ihan aineet, niin siellä saa paljon apua siihen verkostoitumiseen. Ja sitä tapahtuu opiskeluaikana koko ajan monissa tai oikeastaan kaikissa aloissa. Ja kyllä mä tuun saamaan tästä tosi hyvät lähtökohdat niin kuin työelämään. Jos opiskelupaikka yliopistoon ei avaudu pääsykokeiden kautta, voit miettiä vaihtoehdoksi myös avoimen yliopiston väylää. Avoimen yliopiston samoin kuin ammattikorkeakoulupuolella avoimen ammattikorkeakoulun opinnot kerryttävät korkeakouluopintojasi ja voit jopa päästä sitä kautta tutkinto-opiskelijaksi. Kannattaa kuitenkin tarkistaa, mihin tiedekuntiin ja opintoihin avoimen väylä on käytössä.